Nyt ollaankin jännän äärellä. Tuli eilen postissa Västikiven luonnonkivi. Ja tätä pitäisi lähteä nyt vähän tutkiskelemaan. Tekee vähän tiukkaa peittää innostusta tässä kohtaa. Ei muuta kuin ottaa pakettia auki. Elikkä tässä meillä on itse kivi, joka on muuten, ai samperi kyllä tuntuu muuten kivalta kädessä. Tämä pitäisi olla kuulemma jossain 800 ja 1200 välillä. Tonniinhan tämä on speksattu ja äkkiseltään kun tätä hieroskelee, niin aika tonniltahan tämä tuntuu. Sileä ainakin on. Hiukka on kallellaan, mutta on tasainen. Sehän ei tässä kohtaa nyt haittaa. Jos haittaa, niin ei muuta kuin atomalla sileeksi. Ja kaverinahan tälle tuli sitten Tomonagura. Elikkä samaa matskua pinnanmuodostuskivi. Ja tietysti tuostahan pitäisi saada sitten hienommilla naguroilla vähän sitten sileämpääkin jälkeä. Varmaan tietysti karkeammalla karkeampaa, mutta ei kai siihen tarvetta ole. Tää kokoonpano tuli nyt hankittua ihan vaan sen takia, että tää just oli tullut ylipäänsä olemaan tämä kyseinen kivi ja toi sileys, mikä näissä luonnonkivissä luonnostaan pysyy, tai tasaisuus näin niin nopsaan kulu, niin se olisi ajatuksena, että tästä tulisi noille yksipuoleisille japanilaisille semmoinen keskikarkea kivi, että sitten jos tarvii ihan oikeata oikomista tehdä, niin siihen on tilattu timantit, niin ne pysyy myös sileänä ja tasaisena. Kyllä sitten ikuisuuden ne ei mene lautaseksi. No ei siinä katsellaan kohta, heitetään tähän janakibaa tai debaa tai sen sorttista päälle ja katsellaan vähän, että mitä siitä tulee. No niin, sitten on saatu kivi telineelle. Meni tuohon Nanivaan ihan ongelmitta. Eikä tässä pidemmittä puhetta sitten vaan kaadetaan vettä niskaan ja lähdetään työstämään janakibaa. Väriä muuttaa näköjään tummuessaan aika reilustikin. Heti näkee, että alkaa tavaraa irrota tuohon veden sekaan. Vähän on tahmeempi yhtäältä ja liukkaampi toisaalta. Joo, näin siinä. Aika kivasti liukuu. Tasainen on fiilis ainakin uran puolelta. Hieman ehkä rupeaa tuntumaan tahmeutta. Kyllähän siellä asioita tapahtuu. No. Mietitään vähän lisää kamaa ja
tehdään sitten terän puolta pikkainen matkaa tuosta. Kyllä tässä ainakin tavaraa jostain on irronnut, kun sen verran näkyy tummaa siellä täällä. Eli kyllä niin kuin tuntuu, että vesi tuosta kyllä karkaa. Katsotaan vähän enemmän vettä niskaa ja no joo, vähän vaikea sanoa mitään. Tää on niin hyvässä terässä kuitenkin tää meidän itse potilas, että tässä ei paljon muutosta välttämättä sen puoleen huomaa. Luonnonkivissähän on se hyvä puoli, että niissä on yleensä 2 aika erilaista puolta. Nyt on kivi käännetty ympäri, katsotaan miltä tää tuntuu. Heti ainakin tuntuu vähän tasalaatuisemmalta. Joo, tämähän rohisee tästä keskeltäkin ihan eri tavalla. Joo, nyt alkaa niin kuin tuntua, selkeästi tapahtuu asioita. Joo, täytyy jatkossa muistaa, että aloitetaan teksti ylösalaisin ja jatketaan sitten teksti oikeinpäin. Pitäisikö sitä vielä pyöräyttää tuolla janakivalla tätäkin puolta? Ei, siinä tehdään uusi pinta nopeasti ja lähdetään puhtaalta pöydältä liikkeelle niin sanotusti.
huomattavasti vähemmän ainakin äkkiseltään tuntuisi imeytyvän tähän kiinni. On niin kiiltävät pinnat, että pitäisi kyllä näkyä, jos karheampaa jälkeä tulee. Joo, no nyt tämähän tuntuu jo ainakin 5 tonnista karkeammalta. Joo, kyllä nyt tuntuu, että on niin kuin tapahtunut asioita. Ei tässä vielä nopeasti sileeksi tuolta kaikki röysteet, niin ainakin suunnilleen. Odota sitten pikku loppulauselma, eli havaintoja ja ajatuksia. Tosiaan 2 aika erilaista puolta tässä on. Tämä puoli, millä aloitettiin, niin vaikutti, että olisi niin sileempi. Tässä onkin tämmöinen sileempi kohta. Tässä vähän niin kuin etualalla. Taaempana on sitten karkeampi. Toinen puoli vaikutti alkuun karheammalta kauttaaltaan, mutta tämä on jynssä tässä mennyt aika kiiltäväksi. Kai tästä sitten täytyy sitä karheutta hakea takaisin ihan sitten timantilla, atoman levyllä rouhasee. Varmasti kyllä tosi paljon saa irti, kunhan oppii ja ymmärtää, että mitä kaikkea tämmöisellä voi saada ulos. Tietysti keraamisten naguroiden kanssa aivan varmasti saa kyllä just sitä, mitä naguran puolesta olisi niin kuin tilauksessa. Tehdään siitä kattavampi video erikseen. Mut joo, yksipuoleiseen japanilaiseen terään äkkiä tuntuu tahmealta tällä kokoonpanolla omalla naguralla. Tuollainen tavallinen 2-puoleinen veitsi, niin siinä kun pelkkää sitä terää siinä hinkutellaan, niin se ei tarraa niin kiinni kuin yksipuoleisella, jossa koko viiste on kivessä kiinni. Mutta kyllä sekin varmaan rupeaa noilla naguroilla tosiaan niin luonnistumaan sekin homma. Ja palataan siihen myöhemmin. Tämä arvio tältä erää päättyy tähän.